Kuunkuiskajien sussuja Johanna, hanuri ja hattu. No hattua ei ole enää, mutta hanurit on omasta takaa. Mutta mites tuo sisäinen Justiina, joko se on löytynyt? No sanotaanko näin, että mun naapurit on kyllä kuulleet mun sisäisen Justiinan ihan kyllä äänenä. Että mä tuun kyllä päästämään sitten vähän sisäistä Justiinaa, niin kyllä kiertueella. Joo, Johannalla on aikamoinen Justiina-asenne. Noista Jesa Pakarisen biiseistä, kun mä niitä kuuntelin, niin niissä on kuitenkin, nehän on niin kuin miesten biisejä. Mitäs virkaa teillä tällä kiertueella oikeastaan on? Me heilutellaan niitä kaulimia. Mitä kappaleita te esitette? No esimerkiksi just mikä tässä laulettiin, niin Kulkuri iltatähti. Ja sit siellä on Iitin tiltua ja kyllä siellä kato on ihan meillekin sopivia. Kiitos. Rillumarei-revyyn ohjaaja Ville Virkkunen. Viime vuonna kiersitte Suomea Jaakko Tepon Onnenkerjäläiset musiikkirevyyn pohjalta ja nyt lähdetään sitten liikkeelle Esa Pakaris-shown kanssa. Onnenkerjäläisillä oli hirveän iso suosio. Miten lähti ajatus liikkeelle sitten, että Esa Pakarisen kanssa lähdetään liikkeelle seuraavaksi? Näitä ei oikeastaan voi verratakaan, ja tämähän on niinku tosiaan syntynyt niinku muualla, että minä olen tullut vähän niinku sillä jo valmiiseen pöytään, että Onnenkirjaiset oli minun käsikirjoittama ja sieltä niinku pohjaideasta, ja sehän oli juonellinen musikaali, ja tämä on nyt revyytä, sitä vanhaa kunnon iltamaperinnettä, että tulee sketsejä, tulee musiikkia. Sitten tässä tietenkin vielä on tietenkin tämä informatiivinen osuus, mitä tuo Maarit Niiniluoto ja Esa Pakarinen juniori. Ja sitten vielä video- tai elokuvanäytteet vielä screeniltä. Tämähän on semmoinen totaalinen niin kuin tämmöinen viihdepaketti. Matti Muhonen, näyttelijä, laulaja, suomalaisen kuplettiperinteen taitaja ja laulelman esittäjä. Esa Pakarisen humoristiset hahmot, eli siis Severi Suhonen, Impi Umpilampi ja Pekka Puupää heräävät nyt tässä revyyssä elämään sinun kauttasi ja sinun tulkintoinasi. Eikö se ole aika riskaapelia lähteä tekemään uusi tulkintoja sellaisista hahmoista, jotka kaikki tietää täsmälleen ja tuntee, että millaisia ne on? Jännittääkö sua yleisön vastaanotto? No, kyllä se jännittää tietysti, että ja on riskaapelia, että just sen takia sitä imitaatiota esimerkiksi kovasti kaihdan tässä tapauksessa, että se olisi semmoinen, että se olisi rehellinen se kuva. Jotenkin niin kuin rehellinen niille esikuville haluaisi olla, niin mä ajattelin, että se ei tule mitään muuta kautta kuin, että se on tultava, Matti Muhosta on oltava niissä hahmoissa näkyvissä. Tuure Kilpeläinen, Kaihon karavaani, edustaa musiikissaan semmoista aivan uudenlaista suomalaista iskelmää, jossa on lattarivaikutteita ynnä muuta kansainvälistä meininkiä. Mitenkäs 50-luvun rillumarei kääntyy sitten katujen herrasmiesten soundille? Mun mielestä se onkin yllättävän lähellä sitä sitten, että meillä on nyt esimerkiksi toi uusi kappale, toi Yksinäisen miehen puku, niin tää on hauska, kun tää väreilee kaikki nämä asiat niin kuin ilmassa. Se kappale oli syntynyt jo ennen mitään tietoa tästä tällaisesta niin kuin meidän rillumarin jutusta, että me ollaan tässä mukana. Mutta että se on niin kuin, meillä on toinenkin vähän sen tyylin biisi, että uusi ohjelmisto on, siellä on yhtäkkiä niin kuin tämän kaihomusan lisäksi, niin mitä mä oon ruvennut nimittäin tämmöistä kaihomareita. Että siellä on niin kuin, se on ihan samalla lailla tavallaan sellaista niin kuin Suomi niin kuin luomu lähimusaa, joka on itselleen alkaa olla entistä enemmän semmoista niin kuin tärkeitä. Että mä näkisin jotenkin, että tämä on tämmöinen vähän niin kuin laajempi ilmiö, että ainakin eurooppalainen sillä lailla, että jos on ollut tuommoinen Balkan kuume tuolla niin kuin muualla Euroopassa, niin sitten samalla lailla alkaa täällä niin kuin tämmöinen niin kuin juurihoito tai juurien pöyhintä. Sikäli tämä sopii meille kyllä tosi hyvin.